Ja siinä on käyttörajoituksia tosiaan tälle logolle ja logon käytölle. Eli asetus säätelee kohtuullisen tarkkaan sen, että milloin sitä saa käyttää ja milloin sitä ei saa käyttää. Ja nämä tuoterajoitukset on sitten ensimmäinen, jossa ei logoa voida käyttää. Eli me puhuttiin koostumuksesta, me puhuttiin niistä luonnonvaraisesta metsästyksestä ja kalastuksesta saatavista tuotteista. Meillä on esimerkiksi voi olla näitä silakoita luomuoliviöljyssä tai näitä riekkoja ja muuta. Niin tämmöisissä tuotteissa ei logoa saa käyttää, vaikka ne kuinka sitten tosiaan olisi pakattuja tuotteita. Samoin semmoiset tavanomaiset luomuainesosia sisältävät tuotteet ei saa käyttää niiden markkinoinnissa, ei myynnissä, ei pakkausmerkinnöissä. Eli se oli se meidän tiikerikranssi, missä osa ainesosista oli luomua ja osa oli tavanomaisia. Näissä tuotteissa ei saa käyttää luomulogoa. Yritys ei voi rekisteröidä omaa tavaramerkkiä niin, että siinä olisi tämä EU-lehtilogo. Yrityksen nimen yhteydessä, että jos ajatellaan, että meillä on kotisivut ja hyvä esimerkki vaikka Helsingin Mylly, niin kun aukaistaan kotisivut, niin siinä ei saa olla yrityksen nimen yhteydessä luomulehtilogo, vaikka yritys ei tekisi mitään muuta kuin luomutuotteita. Eli se lehtilogo on varattu tuotteisiin. Se voi olla tuotteiden yhteydessä ja niin, että se on kohdennettavissa, että sillä viitataan luomutuotteeseen, mutta ei yrityksen nimen yhteydessä, vaikka kuin yritys olisi yritys. Kääntäen me ei voida käyttää markkinoinnissa ja myynnissä luomulehtilogoa, vaikka me sanottaisiin, että meillä on luomukahvila, me ollaan luomuravintola. Eli me ei voida sitä siinä käyttää. Se on rajoitettu.